Tällä videolla kerron opinnäytetyön aineistonhallinnan suunnittelusta. Aineistonhallinnassa kaikki alkaa suunnitelmasta. Aineistonhallintasuunnitelma kannattaa tehdä aina, kun opinnäytetyössä kerätään tai tuotetaan tutkimusaineistoa. Aineiston koolla ei ole väliä, myös pienet aineistot ansaitsevat hyvää hallintaa. Suunnitelma tehdään osana opinnäytetyön suunnitelmaa ennen kuin aineistoa aletaan tuottaa tai kerätä. Suunnitelmaa kannattaa myös päivittää opinnäytetyön teon aikana, jos suunnitelmat muuttuvat tai tarkentuvat. Aineistonhallintasuunnitelmassa käydään läpi kaikki hyvän aineistonhallinnan osa-alueet. Siten se toimii esimerkiksi tarkistuslistana sille, että kaikki tarvittavat asiat on huomioitu. Opiskelija ja opinnäytetyön ohjaaja sopivat yhdessä aineistonhallintasuunnitelman teosta ja muodosta. Metropoliassa on käytössä kaksi erilaista mallipohjaa, joita voi hyödyntää. Opinnäytetyön suunnittelulomake on ladattava tekstidokumentti, joka sisältää opinnäytetyön suunnitelman sekä aineistonhallintasuunnitelman, jossa painotus on erityisesti henkilötiedoissa, tutkimusetiikassa ja sopimuksissa. Opiskelijan DMP on dynaaminen verkkolomake DMP-tuuli työkalussa aineistonhallinnan suunnitteluun suunnitelma tehdään ja sitä muokataan verkossa. Suunnitelma on ladattavissa omalle koneelle ja vihiin esimerkiksi PDF-muodossa. Se on myös jaettavissa opinnäytetyön ohjaajalle sähköpostiin linkkinä. Ohjaaja voi myös kommentoida suunnitelmaa suoraan dmp tuulissa Jos opinnäytetyöllä on useampia tekijöitä, suunnitelmaa voi työstää helposti myös yhdessä. dmp tuulin käyttö edellyttää kirjautumista palveluun. Rekisteröityessä vaadittavia tietoja ovat nimi, sähköposti ja organisaatio. Loppuosa videosta käsittelee DMP-tuulin käyttöä aineistonhallintasuunnitelman tekoon. Opiskelija ja ohjaaja sopivat yhdessä, käytetäänkö suunnitelman tekoon DMP-tuulia. Mene sivulle dmp josta löydät DMP-tuulityökalun. Rekisteröidytään ja kirjaudutaan palveluun. Voit valita sivun kieleksi suomen tai englannin. Valitse kohta, rekisteröidy. Kirjoita kenttiin nimesi ja sähköpostiosoitteesi. Valitse organisaatioksi Metropolia University of Applied Sciences. Keksi itsellesi salasana, hyväksy käyttöehdot ja luo tili. Luodaan aineistonhallintasuunnitelma. Näet etusivulla itse luomasi suunnitelmat, sinulle jaetut suunnitelmat sekä organisaation julkiset suunnitelmat, joiden PDF-versioita voit selata. Pääset luomaan oman suunnitelman klikkaamalla Tee suunnitelma-painiketta. Anna suunnitelmalle otsikko ja varmista, että organisaationa näkyy Metropolia. Rahoittaja kohdassa klikkaa Rastia eli suunnitelmaan ei liity rahoittajaa. Näin saat Metropolian suunnitelmapohjat näkyviin. Valitse alasvetovalikosta opinnäytetyön DMP. Kirjoita suunnitelmasi. Ylävalikosta löytyy erilaisia välilehtiä, joihin voit täyttää suunnitelmaan liittyviä tietoja. Kirjoita suunnitelma välilehdelle, kirjoitat varsinaisen suunnitelmasi. Aineistonhallinta-suunnitelma koostuu kuudesta osiosta, joihin kaikki liittyy yhdestä muutamaan kysymystä. Kysymykset saat näkyviin klikkaamalla plusmerkkiä. suunnitelma syntyy vastaamalla kysymykseen. Kirjoita vastauskenttään tai valitse vastaus alasvetovalikosta. Kysymyksen alapuolella voi olla esimerkkivastaus, jota voit hyödyntää. Oikeassa sivupalkissa on ohje, jossa neuvotaan, millaisia asioita suunnitelmaan kannattaa kirjoittaa. Ohjeessa voi olla myös linkkejä tarkempiin Metropolian ohjeisiin. Muista myös tallentaa vastauksesi. Suunnitelman jakaminen. Jaa välilehdeltä voit jakaa suunnitelmasi muille henkilöille. Kirjoita sähköpostikenttään sen henkilön sähköpostiosoite, jolle haluat suunnitelman jakaa. Jos esimerkiksi teet opinnäytetyötä toisen opiskelijan kanssa, voit jakaa hänelle yhtäläiset omistajan oikeudet suunnitelmaan tai editorin oikeudet, jolloin voitte muokata suunnitelmaa yhdessä. Voit jakaa suunnitelman myös opinnäytetyön ohjaajallesi pelkin lukuoikeuksin, jolloin ohjaaja pääsee lukemaan ja kommentoimaan suunnitelmaa. Sovi siitä kuitenkin aina etukäteen ohjaajasi kanssa. Sinä itse, työparisi, ohjaajasi tai muu henkilö, jolle olet suunnitelman jakanut, voi kommentoida suunnitelmaa. Kommentit näkyvät kirjoita suunnitelmaan välilehden vasemmassa sivupalkissa, kun klikkaat kommentit-nappia. Suunnitelman lataaminen. Suunnitelman voi ladata omalle koneelle. Valitse Lataa välilehti. Voit valita, missä tiedostomuodossa haluat suunnitelman ladata sekä mitä tietoja dokumentissa näkyy. Voit muuttaa myös fonttia, fonttikokoa ja marginaaleja. Kun olet valmis, klikkaa Lataa suunnitelma painiketta. Ladattava tiedosto latautuu koneellesi tai avautuu uudelle välilehdelle, josta voit ladata sen. Ladatun tiedoston voi tallentaa vihiin, jos siitä on sovittu opinnäytetyön ohjaajan kanssa.